Tervetuloa uuden videon pariin ja mennään tällä kertaa kattoon, mitä mä teen aamuisin, kun mä avaan padin. En tuu yleensä istun koneelle niin kuin nyt. Keitän kahvin, kittaan sen ja sitten katson, että mitä täällä on tapahtunut. Katsotaan, mitä mä teen normaalisti aamuisin. Jaha, täällä on Ride Weekendi alkanut. Ja joku on hyökännyt tänne kylään. Shieldia ei oo. Okei. Mennään vetään hyökit tällä. Tää on normaalia. Eli avaan rässi ja katon, että mitä siellä on tapahtunut. Jos ei ole shieldia tai shieldi on loppunut, niin sit vedetään raidi. Vedetään tästä nyt jonkunnäköinen sohasu. Darkia ei tarvita. Ei lähdetä tuolta ylhäältä. Aina farmaustyylillä. Mä harvoin käytän klaanilinnaa hyökkäyksissä, niin tässäkin nyt vedän. Tällaisella kippoalueella, niin eipä täällä paljon. Siellä on näköjään THU-pis. Eipä täällä paljon mitään CC-tä kaipailla. Tietysti se olisi harjoituksen kannalta hyvä välillä vetää sillä CC-llä, mutta en oo vaan jaksanut pyydellä niitä joukkoja, ja vaikka mä nyt saisin itselleni donattua, niin mä en ole jotenkin jaksanut, kun mulle riittää farmaa, niin se nyt on ihan se ja sama, onko siellä linnaa vai ei. Onks toi jäihin? Riittääkö potku? Kyllä se varmaan riittää. Me voitais oikeastaan tuolta yrittää, onnistuisiko tämmönen. Ainakin vähän pehmeni. Lähdetään sieltä hakemaan vähän kavennusta. Joo, eiköhän toi jo riitä. Lähdetään ajaan tästä mopedilla. Voidaan nyt jo käyttää api, kun tuolla oli toi TH-upis, niin sinne ei tarvita. Voitaisiin jäädyttää toi sektori ja panna sinne vähän raivoa. Kingin api tosta. No tonne pois on, niin toi kingi ei tuolla sätki liikoja. Mut tässä on tosiaan yleensä aina vetelen vähintään joku 3-4 raidia näillä kylillä. Ja sitten donailee, jos siellä on jotain mitä mä pystyn donaamaan. Kurkku vähän kärheenä heti aamusta. Mutta joo. Tällaista tää on. Tää perusgläsäily. Otetaan vielä toinen raidi tähän päälle. Sieltä tuli ihan kivat. Darkit valuu yli, mutta ei aineta häiritä. Mitäs siellä on? Army Campi tulee jonkun päivän kuluttua. Ei mitään tietoa, mitä laitan. Ehkä mä laitan sieltä jonkun heron. Laitoinko mä jotain treeniin? Laitoin. Sitten vedetään toinen raidi samalla kylällä. Jätetään sellainen soppeli. Soppeliluutti. Normaalisti mä oon aika sinnikäs nextaaja. Mä oon todennut, että nextillä tehdään ne isot raidit. Joskus voi mennä 10 minuuttia nextailuun, mutta luonnollisesti tässä videossa nyt ei sellaista ruveta harrastamaan. Sielläkin olisi ollut TH-upis. Sielläkin on TH-upis. Kylläpäs porukka uppii TH-ita. Lähdetään tähän. Tämä voi olla vähän haastava. Vähän haastavampi kuin tuo äskeinen. Tämä nimittäin on ihan niinku kunnossa. Tosta oli muuten puhetta Redditissä. Mä seuraan Redditin kautta jotakin lässijuttuja. Harva paikka, mistä mä seuraan, mutta Redditistä seuraan, niin tosta Kotkasta, että pitäisikö sekin päivittää tuo TH15 teemaa sopivaksi. Sehän nyt on TH14 teemaa sopiva, että kai sieltä sitten jossakin vaiheessa siihenkin tulee uppi. Ei vielä. Ei vielä. Kavennellaan vähän. Kotka jää vähän tonne
Ikävästi yritän saada toi Queenin, niin ainakin menee tonne Kotkaa kohti. Tuohon freeze. Tuohon tollanen. 4-3, ei vielä mitään hätää. Nyt rupee vähän oleen. Saisivat kääntyä, kaikki kiertää jotenkin ihmeellisesti tehoon. Käytetään nyt tuohon api, tuolla toi RC ainakin kilkuttelee tuota TH:ta. Näköjään sai sen. Otetaan, jaa ei autetakaan. Mä ajattelin, että autetaan toi Queeni tuolta ulos, mutta unohdin kuinka noi BB toimii. Pistetäänkö se tonne? Pistetään se itse asiassa tonne tekee reikä. Noin. Tässä oli tosiaan tän ison kylän raidit. Sitten mennään kattoon seuraavaa. Katsotaan ihan tästä näin niinku live juttuna, että miten tää menee. Tää tuli ihan kivasti. Darkia ei nyt tarvita. Täällä on törkeä hidas tää spellituotanto, niinku näette, tunti 1 minuutti. Siinä menee kauan. On Spell Factory upis. Pitää olla tyytyväinen, että sieltä edes tulee jotain. Hei, käydään tää tyhjääs. Kemi tulos sieltä. Sitten mennään katsomaan seuraava kylä. Mennään Real Dance, kun me ihan tosta järjestyksessä aina noin kylät. Että mä niinku, jaha, tänne on hyökätty. Okei, tällä ei hyökätä. Mä hyödynnän nämä shieldit mahdollisimman paljon aina. Että jos on hyökätty, niin en itse hyökkää. Tietysti kato vähän raksatilanne, 20 tuntia sitten vähän kato, että mitä täällä on. No, airbombi uppi ja sitten onkin vissiin vähän vooleja ja toi kingi tuolla. Ei ole mitään järkeä hyökätä tällä, antaa tän olla. Sitten mennään katsomaan tiikeri. Mitä tiikerille kuuluu? Tiikeri on ilman shieldia. Mä tykkään pitää nää sellaisella kippualueella, ettei näin hyökätä. Täällä on 3 päivää seuraavan raksaan. Jotenka. Mikäs täällä on tilanne? Siellä on jonkun verran. En mä tälläkään jaksa hyökätä, kun ihan turha hyökätä, kun täällä on 3 päivää raksaa, niin se saa olla näin. Builderbaseja mä harvemmin hyökkään. Jollakin kylällä ehkä joskus, mutta hyvin harvoin. Tiikeri saa olla. Siellä ei mitään järkeä hyökätä, kun 3 päivää raksaa ja luutit oli tuolla sitten, ettei sinnekään näköjään hyökätä. Mitäs täällä? Täälläkin ollaan ilman shieldia. Tää kyllä tosiaan odottaa hyvin rauhallisesti noita vooleja. En hyökkää tällä siitä syystä, että ajattelin tehdä tästä joku pienen sellaisen, ei nyt uppisarjaa, vaan jonkun pienen sellaisen upgrade-jutun, että mitenkä 14 mennään ja näin, niin tääkin saa olla rauhassa. Mä en tällä hyökkää muuta kuin sodissa ja annan tän vaan olla. Mikäs täällä on? Siellä on vähän darkkia. Sitten mä oon laittanut tonne vähän näitä bildereitä. Siellä on nyt näköjään yksi, että mä odotan, että nuo darkit on täynnä ja sitten lyön sinne. Tällä mä oon joskus hyökkäillyt näitä builderbase-hyökkäyksiä. Niin kuin näkyy, täällä ei enää hirveästi ole tehtävää, muutama voolia. Se on sitten valmis, mutta ei nyt tässä mennä hyökkään. Sitten katsotaan, onko se jo viimeinen? Se on jo viimeinen, kuulkaa. Kevyet oli aamurutiinit tänään. Täällä on näköjään joka kylällä vähän jotain. No täällä on toi shieldi loppumassa. Mennään pian kaadille. 17 tuntia mortariin ja mä saan arsutornia. Käytännössä mä saan minkä vaan, paitsi ton Wardenin ja Queenin. Queeninkin saisin ihan kevyellä raidauksella. Voisin oikeastaan ottaa tällä ton Queenin darkit tosta lähettyville, niin saada. Hei, ennen sitä mennään katsoa vähän mikä täällä on. Siellä on 4 tonnia. Joo, kyllä me joudutaan raidaan. Mä tykkään pitää silleen, että kun raksa vapautuu, niin heti ollaan niinku työstä valmiina. Tässähän olisi kiva. Mulla on tää rupusakki. Mulla on tää ihme rupusakki. Tällä joukkiolla ei tule mitään ihme
menestyksiä näissä raideissa, mutta tällä mä ne on vedellyt. Ihan vaan mielen virkistykseksi, ettei aina vedetä niillä samoilla joukoilla. Niin on tällainen vähän, mä en oikein tiedä mikä tää on. Älkää missään nimessä kopioiko tätä raidia, tää on aivan järkyttävä. Järkyttävä setti, mutta tällä mä ne on vedellyt. Ihan vaan huvikseni. Katsotaan, saatais toi kotka tosta alas. Voi olla kyllä vähän liikaa vaadittu. Tossa on nimittäin aika ikävän näköistä defua. Ja nyt lukittiin queeni. Otetaan kotka meni alas. Otetaan noin hogit esiin. Mulla oli ajatuksena tässä raidissa, että mä tein jonkun vähän massiivisemman killsquadin ja sitten tällä hybridin nysällä lähden vetäseen loppukylää alas. En tiedä, tää ei oikein. No, toki mulla ei ole herot ollut kaikki messissä, niin se on vähän vaikea sanoa mitään tästä, mutta enpä tiedä sitten. Käytän tohon toi abi. Laitetaan tuolle puolittain tohon. Siellä oli vähän skelejä. Saadaan nyt todennäköisesti TH ainakin alas, mutta paljon luuttia jää. Niin kuin näette, tämä ei ole mikään hirveän tehokas raidi. Okei, mulla ei ollut CC-tä eikä kingiä. Mutta ei tämä kyllä mikään lanasetti ole. Tämä on aika kaukana siitä. 4,5 tonnia vielä darkkia olisi jossakin. Tuolla näköjään. Saataisiko me täältä? Ei me täältä saada mitään apua. Mä ajattelin, jos se olisi ollut slämmäri, niin silloin olisi voinut vähän pehmittää noita defuja, mutta jää nyt pehmittämättä. Saamari kyllä ei paljon darkki. Olisi pitänyt vähän katsoa missä päin. Ja... Okei. No, 3 tonnia. Pannaan nyt vielä uusiksi toi. Mä nyt sillä on vedellyt, kun se nyt sattuu. Se nyt sattuu olemaan tollanen kiva leikkikokeilu, että mitäs tuolla saattaa, tai mitäs tuolla saattaisi saada. 12 donaa, wow. Vähän vilkuillaan. Tuolla on purkki ja tuolla on keräin. Tuolla oli yksi keräin. Missä on? Jaa, tuolla. Toihan keräin me saadaan näin. Otetaan nyt tää darkkitähtäin. Darkkitähtäin käyttöön. Jätetään toi yksi keräin herran haltuun ja lähetään näin. Vai saisko sen tuolta? Koitetaan. Laitetaan noin nippu. Kyllä ne saas. Yes. No tohon. Tohon jumppi. Ice Golemia. Queenia. Antaa vähän lönksyttää. Saataisko noilla noin darkit? Jos ei saada noilla, niin sitten saadaan näillä loppulösseillä. Queeni lähti näköjään tuonne ulkokehälle. Bowlerit ottaa vähän darkkia. No nyt tosta menee. Hyvin tyytyväinen jo tähän saaliseen. Nyt saadaan loput. Ja jos saatais toi TH vielä, niin se olisi kyllä bueno. Saadaan tosta. Jaa, ei sinne jäänyt kuin 900. Laitetaan tuohon. Queeni saa vähän siipeensä. Tää nyt toi abi. Olisi pitänyt aiemmin käyttää jo abi, mutta kun ei oikein tiennyt mihinkä ne menee. Että jos ne olisi mennyt tuonne THlle, niin olisi sitten käyttänyt. Mutta tää nyt meni näin. Tällaista tosiaan on aamuisin. Sitten tämän jälkeen mä käyn kattoos vielä yleensä, että olisiko jotain sniputettavaa tai jotain pientä fiksattavaa ja jäinkö mä näkemättä jotain, mä teen sen uusinta kierroksen noille kylille. Jos on aikaa, jos on kiire jonnekin, niin tässä on yleensä se mitä mä teen, että ei tässä tämän kauempaa mene 5 kylään. Ja sitten tietysti iltapäivällä illalla niin farmaile
varmaille vähän innokkaammin näillä. Toi riitti mulle. 10 000. Siinähän on aika lähellä jo toi, mitä me tavoiteltiin. Eli 208 oli muistaakseni, joo. Eikä toi Vardenikaan kaukana oo. Täytyy katsoa. Tuosta näköjään 2 raksaa vapautu. Olisiko Vardeni ja Queeni molemmat? Sehän olisi ihan mahdollista todennäköisesti. Mikäs täällä on muuten tilanne? Saanko täältä eliksieriä? Darkia ainakin saa, että Queeni me saadaan. Builder erikseen. Pistetään se ylös. Ellua ei saada täältä, mutta saadaan toki tuolta jotakin kautta sitten, jos halutaan näin tehdä. Joo, tässä oli mun aamurutiinit. En mä tämän kummemmin 5 kylällä, niin ei tässä kauan loppupeleissä mene, kun käy läpi nää aamulla. Sitten tietysti illalla on joku 1,5 tunnin sessio. Riippuu vähän millä kylällä raidaan. Joskus raidaan jollakin ja joskus sen raidaan jollakin kylällä 3-4 päivää, mutta aina mä nää kierrän läpi näin. Mutta tää video oli tässä. Kiitoksia, kun katsoitte. Se on moro.